No niin, hyvää aamupäivää minunkin puolestani. Nuoret tuossa sanoi, että kuka kuulee heitä. Mä olisin kuullut kyllä heitä vielä enemmän. Jotenkin vaikuttava esitys kyllä. Ja se, mitä tässä esityksessä, mihin pyrin tällä esityksellä, on, että haluan toimia jonkinlaisena niin kuin nuorten äänen tulkkina. Ja tässä on tämmöinen raflaava otsikko, ja tämä viittaa otsikoihin, mitä usein nähdään uutisoinnissa. Lastensuojelun sijoitus on riski. Ja tällaiset tutkimukset on tietenkin tärkeitä. On tärkeää kuulla, nähdä ja saada tietoa jokaisesta nuoresta. Mutta se, mitä mä haluan tällä korostaa, on se, että tällainen uutisointi saattaa johdattaa meidän ajatukset niin kuin tiettyyn suuntaan, huomaamaan vain riskit, eikä sitä, että miten näkemään sitä kokonaisuutta, mistä on kysymys. Ja tässä on tärkeitä asioita, jotka liittyvät niin kuin lastensuojelun sijoitukseen, toisen asteen koulutukseen tai tutkintoon, synnytykseen ennen 20 ikävuotta, lastensuojelun sijoitukseen ennen 6 ikävuotta ja näin. Ja että tässä sanotaan, että Helsingin Sanomien jutun mukaan Helsingissä asuvista vuonna 1987 syntyneistä 4,2% on syrjässä. Ja tämä otsikko kertoo syrjässä olevista, mutta ei niinkään siitä, että mitä sitten tämä enemmistö, suuri osa nuorista, mikä on heidän tilanteensa. Ja tällainen otsikointi ja uutisointi on herättänyt mun huomion, kun kerron kohta tutkimushankkeista, jossa olemme tehneet yhteistutkimusta nuorten kanssa. Ja yksi sijaishuollossa ollut nuori ja sieltä itsenäistynyt nuori sanoi, että eihän meillehän ei käy hyvin. Ja tällainen ajatus, nuoren ajatus siitä, että meillehän ei käy hyvin, niin mistä se kertoo? Mistä nuorille syntyy se kuva, että heille ei käy hyvin, heille, jotka ovat olleet lastensuojelussa sijoitettuna? Mutta tällaiset otsikot eivät myöskään korosta sitä tai tuo esiin sitä, että milloin sijaishuollossa onnistutaan, milloin on mennyt hyvin. Ja tähän otan seuraavaksi esille sijaishuollossa olleiden ja itsenäistyneiden nuorten tästä tutkimuksesta, josta tulen kertomaan. He kertovat omasta hyvinvoinnistaan. Ja siinä hiukan yli 60% näistä nuorista haastatelluista kuvaa hyvinvointiaan erittäin hyväksi ja ovat tyytyväisiä terveyteensä ja elämänsä turvallisuuteen. Ja heistä noin 30% haastatelluista pitää omaa hyvinvointia riittävänä, mutta ei liian hyvänä eikä huononakaan. Näistä nuorista, jotka vastaavat, että tuntevat niin kuin oman hyvinvointinsa hyväksi, niin he kuvailevat myös tulevaisuuttaan valoisasti ja luottavaisesti ja kertovat saaneensa sosiaalista tukea monelta eri henkilöltä. Ja heillä on tietoa, kenen puoleen kääntyä. Ja he kertovat sitten myös, että jos heillä on vaikeuksia, niin he juttelevat erityisten ystävien tai perheenjäsenten kanssa. Ja näillä, jotka sanovat, että on jonkinlainen hyvinvointi, että on kohtuullinen hyvinvointi, niin heillä on kuitenkin jonkinlainen tunne selviytymisestä. Mutta sitten näistä haastatelluista nuorista noin 10% ei tunne voivansa hyvin. He pitävät terveyttään huonona, eivätkä tunne elämäänsä turvalliseksi. Ja tutkijana, kun tällaisia tarinoita kuulee ja lukee, niin ne ovat hyvin surullista kuultavaa. Ja tehdessäni tätä tutkimusta erityisesti näiden nuorten
tarinat jotenkin koskettavat ja kuuntelin paljon blues-musiikkia tehdessäni tätä tutkimusta. Ja näihin nuorten tarinoihin liittyy paljon toivottomuutta, epätoivoa, näköalattomuutta ja jotenkin semmoista ajelehtimisen tuntua. Eli näillä aikaisemmilla dioilla halusin sanoa, että jotenkin toivoisin semmoista kokonaisvaltaisempaa näkemystä, sitä, että nähtäisiin sijaishuollossa olleiden nuorten tilanteet eri tavoin. Nähdään myös, että on tilanteita, jolloin menee ihan hyvin, mutta on tilanteita, joihin tarvitsee kuulemista ja tukea. Ollaan tehty nuorten kanssa yhteistutkimusta ja tehty juuri nuorten kanssa, jotka ovat olleet sijaishuollossa, perhehoidossa tai erilaisissa laitoshoidon muodoissa ja sieltä itsenäistyneet. Ja tällainen tutkimus antaa mahdollisuuden saada suoraan tietoa nuorilta itseltään. Se kertoo siirtymävaiheesta itsenäiseen elämään ja heidän kiinnittymisestään sosiaalisissa suhteissa. Ja kun Euroopan alueella on kannettu huolta nuorten osallistumisesta yhteiskunnalliseen toimintaan, niin tällaisessa hankkeessa on haluttu kuulla sosiaalitoimen asiakkaina olleiden nuorten palvelukokemuksia ja kehittää sijaishuollon ja jälkihuollon palveluja. Tässä hankkeessa on nyt viimeksi julkaistu tämmöinen englanninkielinen raportti. Se on ilmainen ja se löytyy tuolta netistä. Ja Reciprocal Emotional Relationships Experience of Stability of Young Adults Leaving Care on tällä nimellä siellä. Ja siinä on mun lisäksi kirjoittajina Carol Mann-Kiddings, Chrissy Gabriel, Penny Byrne ja sitten myös nuoret vertaistutkijat. Ja tämä raportti julkaistiin lokakuussa nyt tänä syksynä. Sijaishuollosta itsenäistyminen, mistä se kertoo? Kertoo sosiaalipalveluista, irtaantumisen vaiheesta, jossa nuoret siirtyvät sijaishuollon perhe- tai laitoshoidosta itsenäiseen elämään. Ja tarkastellaan nuorten siirtymävaiheen palvelukokemuksia sekä Suomessa että Englannissa. Tämän hankkeen tutkimusaineisto perustuu kahteen projektiin. Ja tämän haastattelurunko perustuu tällaiseen EU:n rahoittamaan ja SOS Children's Villages Internationalin koordinoimaan hankkeeseen, jolla on pitkä hankala nimi. The Children's Rights in Alternative Care from Theory to Practice, Film Vacuum through Peer Research. Ja tämä toteutettiin vuonna 2011 ja 2012. Ja siitä on julkaistu kansainvälinen raportti Steen ja Verveien Slamnescu 2012. Ja myös suomalainen raportti, joka löytyy SOS Lapsikylän julkaisujen sivuilta. Tässä hankkeessa oli mukana Suomi, Puola, Tsekin tasavalta ja Albania. Ja mä toimin silloin Suomessa tutkijana tässä hankkeessa. Ja täällä läsnä on myös Kati T., joka lausten perhekuntoutuskeskuksesta. Hän oli myös mukana Suomen hankkeessa. Tätä hanketta jatkettiin sitten toisella EU:n rahoittamalla hankkeella ja yhteistyössä Anglia Ruskin Universityn ja Helsingin yliopiston kanssa. Ja siitä ilmestyy tuo raportti, josta äsken mainitsin. Ja tämä hanke taas oli vuonna 2016 ja loppui nyt elokuussa 2018. Suomalainen tutkimusaineisto, se koostuu 50 nuoren haastattelusta ja englantilainen aineisto 24 nuoren haastattelusta. Eli meillä on yhteensä 74 haastattelua
vertaistutkijoita. Meillä oli 16 yhteensä. Vertaistutkija tarkoittaa nuorta, joka on ollut sijaishuollossa ja sieltä itsenäistynyt henkilö sekä Suomesta että Englannista. Sitten ammattilaisia, jotka jollakin tavoin tunsivat nuoria ja olivat nuorten kanssa, tekivät työtä nuorten kanssa. Ja sitten myös yliopistotutkijoita, niin että meitä on yhteensä näissä kahdessa hankkeessa ollut noin 28 henkilöä mukana. Ja vertaistutkijanuoret haastatteli vertaisiaan Suomessa ja Englannissa. Ja tämä tutkimusprosessi on sisältänyt haastattelurungon kehittämisen jo siellä ensimmäisessä hankkeessa. Ja myös sitten haastattelutaitojen harjoittelun. Nuoret ja yhdessä ammattilaisten ja tutkijoiden kanssa niin pidettiin tämmöisiä koulutustilaisuuksia, jossa nuoret saivat tutkimuksellisia valmiuksia. Mutta ajatuksena oli myös, että he saavat valmiuksia, joita he voivat hyödyntää myös omassa arjessaan ja työelämässä tai opinnoissa. Ja sitten aineiston keruun, eli se tarkoitti, että nuoret haastattelivat vertaisiaan. Ja sitten analyysivaihe vielä Englannissa englantilaisten nuorten kanssa. Että Englannissa edettiin pidemmälle sitten tässä prosessissa kuin mitä Suomessa. Tässä on palautetta. Nuoret itse antoivat erilaisia ideoita, että millä tavoin kerätä esimerkiksi palautetta, ja eräs nuori keksi, että tämmöinen ruusukuvio on hyvä. Ja tässä näkyy hänen, kukassa on niin kuin ne myönteiset, ja sitten varressa ja lehdissä on semmoiset asiat, joissa on kehitettävää. Ja kukassa näkyy, että heillä oli halua osallistua, kehittää omia taitoja eteenpäin, oppia erovaisuuksia ja yhtäläisyyksiä. He kehuivat hienoa ilmapiiriä, omien tuntemusten pohdintaa. He kehuivat, että mahtavia tutkijoita, kiinnostavaa, halua hahmottaa omia taitojaan, oppia uusia asioita, olla oma itsensä, nautinnollista, jakaa ideoita, oppia muilta, miellyttävää. Se, mitä he olisivat halunneet vielä enemmän, olisi tämmöistä vuorovaikutuksellista tekemistä. Vaikka meillä oli aika paljon tämmöisiä erilaisia toiminnallisia harjoitteita, niin he olisivat vielä toivonut sitä enemmän. Ja enemmän aikaa, ja vähän väsyttävänä koettiin välillä, tai sitten olivat vähän tyytymättömiä meidän valitsemaan ruokaan. Ja tässä on kiitos. He opiskelivat, he innostuivat Suomesta ja halusivat opetella muutamia suomalaisia sanoja myös. Tässä on palautetta näiltä nuorilta. Ja tässä on ensimmäinen on englantilaisen nuoren sanomisia tai kirjoittamista. Kun olen ollut vertaistutkija, on se tarkoittanut minulle, että olen voinut oppia tekemään monia uusia ja jännittäviä asioita ja saanut tietää niistä enemmän. Jos on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että sijaishuollosta itsenäistyminen helpottuu, tiesin, että haluan olla osa sitä. Ja nuoret innostuivat Suomesta sen verran, paljon he halusivat lähteä käymään Suomessa ja työntekijöiden kanssa he järjestivät hyväntekeväisyystempauksen, joka oli tämmöinen maakuntatalon kolmannesta kerroksesta laskeuduttiin köysillä alas ja 35 vapaaehtoista ilmoittautui tähän ja sillä kerättiin tällä tämmöisellä köydellä laskeutumisella kerättiin rahoja sen verran, että työntekijät ja nuoret pääsivät käymään Suomessa. Ja sillä reissulla vierailtiin Espoon Tapiolan soslapsikylässä. Ja sitten he saivat vielä käydä parin päivän retkellä Lapissa porofarmilla, jossa tämän porofarmin isäntäpariskunta piti heistä hyvää huolta. Heille oli ihmeellistä nähdä lunta ja he myös kävivät pilkillä ja poroajelulla.
Ja tässä yksi nuori sitten sanoo, olen oppinut paljon SOS-lapsikylistä, mutta myös itsestäni ja ihmisistä, joiden kanssa matkustimme. Olen oppinut elämäntaitoja ja taitoja, jotka auttavat minua selviämään panikoimisestani ja hermoilustani. Se antoi minulle halua tehdä jotakin elämälleni. Aiemmassa tutkimuksessa on myös keskitytty itsenäistymisen vaiheen kokemuksiin, sosiaalisiin verkostoihin, sosiaaliseen tukeen sekä koulutukseen ja työllistymiseen. Tämä meidän tutkimus eroaa näistä aiemmista tutkimuksista sillä tavoin, että se on tehty yhteistutkimuksena ja myös sitten nuorten kanssa kahdessa eri maassa. Ja siinä on tavoiteltu tietoa nuorten omasta näkökulmasta. Tässä analyysivaiheessa nuoret, kun käytiin läpi näitä haastatteluja, niin he korostivat sitä, mitä nuori tarvitsee itsenäistymisvaiheessa. Nuori tarvitsee vakautta elämäänsä, jatkuvuuden tunnetta ja luottamusta toisiin ihmisiin. Ammatillista tukea, vastuunjaon selventämistä ja nuorten oikeudenmukaista kohtelua. Tämä vastuunjaon selventäminen on esimerkiksi tuli sellaisia esimerkkejä, että miten perhehoitajat ja muut työntekijät jakavat vastuuta, kenen kuuluu, kenellä on vastuu tai kuka jotenkin vastaa nuoren joihinkin kysymyksiin. Sitten mielekästä tekemistä, joka on työtä, opiskelua tai harjoittelua, mutta se voi olla jotain muutakin mielekästä tekemistä. Englannissa esimerkiksi aika paljon nuoret tekee vapaaehtoistyötä. Sosiaalisia suhteita ja siihen erityisesti se tunne siitä, ettei ole yksin. Myös terveydenhuoltoa, henkiseen ja fyysiseen terveyteen, esimerkiksi masennukseen. Ja kun näitä kohtia katsoo, niin jotenkin samalla tavalla kuin tuosta nuorten esityksestä, niin myös nuorten tämmöisestä analysoivasta tavasta miettiä elämäänsä ja kokemuksia, niin monta kertaa olin tosi vaikuttunut. Ja tämä kiteytys on mielestäni hieno, miten nuoret itse sitä yhdistävät kokemustietoa, mutta myös sitten tämmöistä analysoitavaa tietoa. Nuorten esiin nostamat asiat itsenäistymisvaiheesta, ne nostaa sellaisia teemoja esiin, jotka edustaa niin kuin kokonaisvaltaista hyvinvointia. Ja tähän kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin voidaan ajatella, että siihen kuuluu sosiaalinen, praktinen ja eksistentiaalinen hyvinvointi. Sosiaaliseen hyvinvointiin siinä vaikuttaa erilaiset sijaishuollon muodot, aika sijaishuollossa, sijaishuoltopaikan muutokset, sosiaaliset verkostot ja kuuluminen, sosiaalinen tuki ja apu. Eli sosiaaliset suhteet ja niistä saatava tuki. Tämä praktinen on koulutukseen, työllistymiseen ja toimeentuloon liittyvää. Ja se, että on tietää tulevansa toimeen, pystyy maksamaan vuokran ja ostamaan ruokaa ja matkustamaan, jos on tarvii johonkin työpaikkaan tai koulutukseen matkustaa, niin sitten pystyy maksamaan ne matkat. Eli toimeentulo ja mielekäs tekeminen. Ja sitten tämä viimeinen eksistentiaalinen hyvinvointi. Ja tätä mun mielestä tuli tässä aamun onnin esityksessä myös. Jotenkin tämmöinen elämän merkityksen ja tasapaino henkisen ja fyysisen hyvinvoinnin tasapaino. Ja tämä elämän merkitys on ilmeisen merkityksellinen kysymys ja asia näiden muiden lisäksi. Ja tämä kertoo sellaisesta asiasta, että löytääkö nuori jonkin syyn elää.
ja se ei ole silloin mikään pieni tai merkityksetön asia. Sitten jos katsotaan, ennen kuin mennään näihin emotionaalisiin suhteisiin, niin katsotaan, millä tavoin tässä aineistossa näyttäytyy opiskelutyö tai ei kumpikaan. Kun tässä oli yhteensä 74 nuorta, jotka oli iältään 17-32-vuotiaita ja keskimäärin noin 20-22-vuotiaista, heistä oli 35 naista ja 39 miestä. Ja heillä oli kokemuksia laajasti eri sijaishuollon muodoista, 6 kuukaudesta yli 10 vuoteen. Viimeisin sijoitus Suomessa oli tavallisimmin jokin laitoshoidon muoto ja Englannissa taas perhehoito. Jos katsotaan näitä pylväitä, niin siinä näkyy, että suomalaiset haastatellut nuoret opiskelevat hieman englantilaisia haastateltuja nuoria enemmän. Työssä näyttävät käyvän suht samalla tavalla. Se voi olla osa-aikaista, tuntityötä, vapaaehtoistyötä. Ja sitten taas sitten tähän, niin kuin, että ei kumpaakaan, niin englantilaiset nuoret enemmän ei työssä tai eivät opiskelleet näistä haastateltavista nuorista. Se, mikä heitä pelottaa, erityisesti Englannissa näkyy asunnottomuus, mutta myös muilla nuorilla sitten, että jollakin tavalla joutuu ulos tai syrjäytyy. Tämä kuva on, kun asuin itse Englannissa, niin rautatiesillan alla tällaisia erilaisia niin kuin tavaroita näkyy eri paikoissa. Mitä sitten vakaus sosiaalisissa suhteissa, erityisesti emotionaalisessa kiintymyksessä, tarkoittaa tutkimuksemme nuorille? Silloin huomiota kiinnitetään nuorten sosiaalisten suhteiden laatuun ja sosiaaliseen tukeen. Ja katsotaan niitä vertailevasta näkökulmasta. Ja miten voidaan tuottaa ehkäisevää ja ennakoivaa hyvinvointipolitiikkaa ja nuorten omat toiveet huomioivia sosiaalityön, sijaishuollon ja jälkihuollon käytäntöjä. Kun katsotaan nuorten emotionaalista kiintymystä, niin silloin on havaittu niin kuin tutkimuksissa, että sijaishuoltopaikkojen vaihtuvuus on toistuvasti mainittu luovan epävakautta nuorten elämään. Ja nuoret joutuvat silloin muuttamaan eri koteihin ja tutustumaan eri ihmisiin. Ja nuoret korostavatkin erityisesti vakautta, pysyvyyttä tai stabiiliutta. Ja tällaisen nuorten korostus auttoi havaitsemaan emotionaalisen kiintymyksen merkityksen. Ja erään nuoren sanoin, epävakaus tarkoittaa sitä, että aina joutuu aloittamaan alusta. Jos mietitään sitten emotionaalista kiintymystä, niin nuoret korostaa sosiaalisten suhteiden vakautta ja jatkuvuutta, jotka luo heille tunteen siitä, että eivät he ole yksin maailmassa. Ja myös kansainvälinen tutkimus korostaa kuulumisen ja sosiaalisen kiinnittyneisyyden merkitystä. Kun puhutaan emotionaalisesta kiintymyksestä, siinä tunteilla on suuri merkitys ja tunteet sisältyvät sosiaaliseen kiinnittyneisyyteen. Ja tätä pidetään keskeisenä nuorten onnistuneelle siirtymävaiheelle sijaishuollosta itsenäiseen elämään. Ja tämä siirtyminen syntyy turvallisten ihmissuhteiden, vakauden ja oman arvon tunnon pohjalta. Mitä tämä sitten tarkoittaa? Emotionaalinen kiintymys ja kiinnittyminen. Emotionaalinen ja myönteinen tunneside. Se kertoo siitä, että nuorella on mielessä
jokin toinen ihminen, se voi olla myös eläin, joka on hänen ajatuksissaan ja jota hän ikävöi. Ja siihen emotionaaliseen tunnesiteeseen liittyy myös paikka, jonka tuntee kodikseen ja jossa voi olla oma itsensä. Ja tämmöinen myönteinen tunneside antaa tunteen yhteisöön kuulumisesta ja tietoisuuden omasta merkityksestä yhteisön toiminnalle. Ja tämä emotionaalinen kiintymys edellyttää vastavuoroisia suhteita, joihin sisältyy sosiaalista tukea ja emotionaalista välittämistä, mutta myös jaettua arkista toimintaa ja luottamusta toisiin yhteisön jäseniin. Ja tällaiset sosiaaliset suhteet sitovat ihmisiä toisiinsa. Ja silloin kun nuori tuntee kuuluvansa ja hänellä on merkityksellisiä yhteyksiä, niin ne vahvistaa hänen kykyään toimia. Ja tutkimukset tuovat esiin, että äärimmäisistä vaikeuksista huolimatta ihminen voi löytää selviytymiskeinoja ja löytää oman tavan elää. Hän voi oppia tuntemaan toisia ja saada yhteisiä muistoja ja luottamusta itseen ja muihin ja tietää toisen elämän kulkua ja elämän suuntaa. Tai tietää toisten elämän kulkua ja elämän suuntaa. Ja myös niin, että tietää, että joku muu tietää minun elämän kulun ja elämän suunnan. Tästä yhteisistä muistoista on Englannista yksi se kerro sitä, että muistot tavallaan niin kuin hävitettiin. Kun nuori kävi sijaisperheessä myöhemmin käymässä ja havaitsi, että hänet oli niin kuin leikattu valokuvista pois. Että siinä ei niin kuin näitä yhteisiä muistoja sitten, ainakaan valokuvien kautta sitten tullut enää. Vakaudesta ja epävakaudesta. Nuorille on tärkeää se, että hän on tärkeää jollekin ihmiselle ja että on joku, joka välittää. Ja nämä on meille aika itsestäänselvyyksiä. Ja halua tulla nähdyksi hyvänä ja tavallisena nuorena ja tulla hyväksytyksi. Ja vakautta vahvistaa pitkäaikaisten emotionaalisten tärkeiden ihmissuhteiden tukeminen. Ja sitten jos katsotaan näiden nuorten, jaetaan näiden nuorten kokemuksia niin kuin karkeasti kahteen, niin on nuoria, jotka kokevat, että he ovat olleet siinä. He saavat useilta ihmisiltä, tai ainakin joiltakin ihmisiltä, tukea ja on heillä tämmöistä yhteistä kokemushistoriaa. Ja erilaisia, heillä on erilaisia sosiaalisia verkostoja ja henkilökohtaisia ihmissuhteita. Ja tämmöiset erilaiset läheissuhteet antaa mahdollisuuksia uusiin kiintymyssuhteisiin. Ja useimmiten nuoret kertoo suruistaan ystävilleen ja jollekin sukulaiselle. Mutta sitten on nuoria, jotka jotenkin jäävät tällaisten suhteiden ulkopuolelle ja kokevat, että he vain neuvoivat minua. He eivät koe, että he saisivat paljon tukea aikuisilta ja heidän on vaikea luottaa ihmisiin ja he pitävät näitä toisia ihmisiä emotionaalisesti etäällä. Eli kokevat enemmänkin, että heitä on neuvottu ja elämä saattaa näyttää kovalta ja heidän on vaikea luottaa kehenkään. Ja he haluaisivat olla tärkeitä jollekin, joka välittäisi heistä ja asettaisi heille rajoja. Ja he eivät saa kauheasti positiivista palautetta tai tukea. He eivät koe, että heillä olisi merkityksellistä tai johdonmukaista aikuista lähellään. Se, miten näkyy sitten tämmöiset emotionaalisen kiintymyksen esteet, niin
sijaishuoltopaikan useat muutokset, useita kielteisiä kokemuksia tai hylkäämisiä, myös etäiset henkiset suhteet tai pitkät fyysiset etäisyydet ystäviin tai muihin ihmisiin, yksinäisyyden kokemukset, tietämättömyys jälkihuollon mahdollisuuksista tai haluttomuus hakea niitä, yhteyden väheneminen tai katkeaminen sijaishuoltopaikan hoitajiin tai sijaisvanhempiin, lyhyt valmistautumisaika itsenäiseen elämään tai muutto, joka katkaisee koulutuksen ja samanaikaisesti yhteydet tuttuihin ihmisiin, tai nuoret kokevat, että ovat tulleet huonosti kohdelluiksi ja epävarmuus toimeentulosta. Noin neljäsosalla nuorista tässä aineistossa oli yksi sijoitus, kun taas hiukan yli neljänneksellä oli enemmän kuin neljä sijoitusta. Tässä on esimerkki nuoren kuvauksesta emotionaalisesta etäisyydestä. Tämä on yhden englantilaisen nuoren kommentti. He eivät olleet koskaan siellä, he eivät vastaa tai he eivät ole koskaan paikalla. Useimmista heistä ei ollut apua, koska oikeastaan se oli vain raste ruutuun lomakkeiden täyttöä. He eivät puhuneet minulle, he vain ymmärrät varmaan. Tässä nuori puhuu toiselle nuorelle, jolla on sama kokemus, niin kuin on ollut sijoitettuna sama kokemus. Tunnet kuin ihmiset tekevät työtä niin, että voivat kertoa jälkeenpäin täyttäneensä tarvittavat lomakkeet. Tiedän, miten tyhmältä kuulostaa, mutta olisin toivonut jonkun puhelimen päähän. Tässä on sitten kahden nuoren. Ensimmäinen on englantilainen nuori ja sitten toinen on suomalainen nuori, jotka kertovat, mikä on tukenut heidän emotionaalista kiintymystään. Mikä minua on eniten auttanut, luulen, että pysyvyys. Tiedän, että minulla on aina joku tukenani. Ystävähän tukee aina vain olemalla, ei niiden tarvitse mitään erityistä tehdä. Sijaisperhe tukee silleen, että se on tuossa läsnä. Sinne voi aina mennä käymään, kun haluaa muun muassa. Ja perhekin ehkä tukee sillä, että ne vaan on. Ei niittekään tarvitse mitään tehdä. Yhtäläisyydet ja erot nuorten kokemuksissa. Käy vain näitä nopeasti läpi. Taloudellinen tuki yhdistyy usein ystäviin ja perheisiin. Ja englantilaiset haastatellut nuoret saivat enemmän sosiaalista tukea viranomaisverkostolta, ja kun taas taloudellista tukea enemmän ystäviltä ja perheiltä. Nuoret mainitsevat näissä kommenteissaan paljon ystäviä, mutta sijaishuollon henkilökuntaa, muun organisaation työntekijöitä tai henkilökohtaisia työntekijöitä. Kun taas suomalaiset haastateltavat nuoret, että sosiaalinen tuki tuli enemmän epäviralliselta verkostolta, kuten ystäviltä, sisaruksilta, vanhemmilta, laajennetulta perheiltä, mutta myös viranomaisilta. Ja jos suomalaiset nuoret haastatellut saivat sosiaalietuuksia, usein myös taloudellista tukea ystäviltään ja perheeltään. Englannissa paljon puhutaan risk assessmentista, joka on niin kuin riskien ennakointia eri tavoin. Se vaikuttaa niin kuin kaikkeen tekemiseen, ja kun taas sitten enemmän Suomessa voisi katsoa, että on tämmöinen niin kuin yksilöllinen vapauden ajatus, mutta siihen en mene sen pidempään, mutta jos teitä kiinnostaa tällaiset ajatukset, niitä voi lukea sitten enemmän sieltä raportista. Emotionaalinen syrjäytyminen, miltä se sitten näyttää? Se syntyy ajan kanssa vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Nuori kokee halveksuntaa tai väheksyntää. Tai sitten itsenäinen vastuunotto tulee liian äkillisesti heidän harteilleen. He ovat huolissaan omasta fyysisestä ja psyykkisestä terveydestään ja siitä, että miten löytävät paikkaa maailmansa.
ja siihen kuuluu osattomuuden, yksinäisyyden ja vierauden kokemuksia. Ja ei ole kokemusta silloin siitä, että on olemassa aikuinen, johon turvautua. Ja yksin pärjäämisen ajatus, että ja se on myös sellaista, jonka on voinut oppia ajan kanssa. Mutta sitten työntekijät ovat myös tärkeitä nuorille. Edellä tuli sitä, että emotionaalinen kiintyminen tai syrjäytyminen, puhuttiin niistä asioista. Ja silloin, kun nuorilla on sosiaalisia suhteita, jotka kannattelevat heitä, myös työntekijät ovat usein tärkeitä. Ja silloin, kun nuoret usein puhuvat työntekijöistä etunimellä, he tuntevat nämä työntekijät. Nuorten mielestä työntekijät toimivat myös lämpimästi, välittäen ja joustavasti heidän kanssaan. Ja tuntevat nämä työntekijät nimeltä. Sitten taas joustamattomuutta on sellaisissa tilanteissa, jotka johtuu usein ikärajoista tai käytännöistä, jotka eivät ota huomioon heidän tilannettaan. Mutta tässä on erään nuoren kommentti, kun hän on tyytyväinen saamaansa tukeen. Se tuki, minkä mie on saanut sukulaisilta ja niiltä omilta hoitajilta ja sosiaalityöntekijältä, ne on ollut kyllä ihan kullanarvoisia tapauksia mun kohdalla. Eli näistä tällaisista kommenteista ja sitaateista tulee, että nuori ei välttämättä erittele virallista tai epävirallista, vaan jotenkin katsoo ihmisiä, heidän lähellään olevia ihmisiä, jotka ovat heille merkityksellisiä. Tässä on sitten nuoren vertaistutkija, nuoren kommentti, jossa näkyy hänen analyysiään siitä, että mikä vaikuttaa nuoren tilanteeseen, jossa näkyy sosiaaliset suhteet, talous, mutta myös terveys. Tässä englantilainen vertaistutkija kiteyttää erityisesti huonosti voivien tilannetta. Haastateltavat ovat kertoneet olevansa yksinäisiä plus masentuneita ja olevansa taloudellisissa vaikeuksissa itsenäistymisen jälkeen. Heillä on ollut vaikeuksia pitää yllä perhe- ja ystäväsuhteita, jotka ovat niin uskon avain kehittää sosiaalisia taitoja plus pitää itsensä fyysisesti ja henkisesti terveenä. Sitten voidaan vielä lopuksi katsoa suosituksia, jotka on pidemmin kuvattu siellä raportissa. Tässä on suositukset kiteytetysti, jossa katsotaan tämmöistä ideointia uudistetusta sijaishuollon työorientaatiosta, psykososiaalista ja taloudellista tuesta ja vaiheittaista siirtymistä itsenäiseen asumiseen. Tämä uudistettu sijaishuollon työorientaatio kertoo tämmöisestä yhteisöllisestä orientaatiosta, joka perustuu holistiseen hyvinvointikäsitykseen. Ja holistinen on tämmöinen kokonaisvaltainen hyvinvointikäsitys. Ja myös elinikäiseen orientaatioon, joka kertoo siitä pitkäaikaisista suhdeverkostoista ja myös tämmöisestä vanhemman kasvatusta ja välittämistä. Tämä vanhemmuus tässä voi olla aikuisen korvaavaa jaettua vanhemmuutta, mutta johon sisältyy tämmöinen hoidon ja kasvatuksen idea. Ja tämä tuntuu, että nuoret kaipaa sitä niin kuin yhteisöllistä kuulumista jonnekin, mutta he kaipaavat myös ihmistä, jolle he ovat tärkeitä ja joka on myös heille itselleen tärkeä. Tässä psykososiaalinen ja taloudellinen tuki, siinä jotenkin tämmöisen mielekkään tekemisen löytäminen, koulutustyö tai joku muu mielekäs tekeminen ja löytää paikkansa ja tulla toimeen. Myös silloin tämä taloudellinen turva on tärkeä. Myös mielenterveydellinen tuki ja tuki päihteiden väärinkäytön lopettamiseen ja näihin tarvittavaa niin kuin ammatillista apua. Sitten tämä vaiheittainen siirtyminen itsenäiseen asumiseen, vaiheittainen itsenäistyminen silloin, kun he ovat valmiita itse lähtemään tai päättäneet
koulunsa, opiskelunsa tai harjoittelunsa, myös sijaishuollon pidentämisen ajatukset, että ei vain jälkihuolto, vaan myös jollakin tavoin sijaishuollon pidentäminen ja yhteyksien säilyttäminen, jolloin on tällaisia kiinnipitäviä yhteisöjä ja ihmisiä. Mutta vertaistuki näyttäytyy myös tärkeänä ja silloin tulee kokemuksia siitä, että en ole vain minä, vaan että jollakin tavoin nämä kokemukset voi olla jaettuja ja voidaan tukea toisia. Ja tässä vielä tällaisia, teillä on näitä ryhmäkeskusteluja, voi olla, että nämä on tämmöisiä keskustelun pohjia myös, joka on noussut näiden tutkimusaineistojen pohjalta. Jollekin tämmöinen sijaishuollon tavoitteiden kirkastamista siten, että se tukee nuorten emotionaalista kiintymystä ja että nuorilla olisi mahdollisuus itsenäistyä vaiheittain ainakin 26 ikävuoteen. Ja sitten lähteä sijaishuoltopaikasta, kun on siihen valmis tai koulutusharjoittelu sopivassa vaiheessa. Mutta myös jollain tavoin säilyttää kontaktit sijaishuoltopaikan ihmisiin ja saada vertaistukea. Ja voi olla, että jossakin vaiheessa nämä jotkut asiat on tätä päivää, jotkut asiat vielä tuntuu niin kuin tavoiteltavilta, mutta meillä on hyvä olla tavoitteita. Ja jotenkin muistaa myös se, että paljon hyvää jo on, paljon hyvää työtä tehdään, mutta vielä on kehitettävää jotenkin tavoiteltavaa ja jotenkin nuoria kuulemalla on vaikuttunut siitä heidän osaamisestaan ja jotenkin analysoida omaa elämäänsä. Mutta katsosin, että on tärkeää myös, että tätä laajempaa näkemystä, ei pelkästään näitä otsikoissa toistettuja pahoinvoinnin kysymyksiä, jotka tietysti on tärkeitä ja ne pitää huomioida ja se jokainen nuori on tärkeä. Mutta jotenkin nähdään myös sitä, että on jo hyvää olemassa ja paljon hyvää jo tehdään. Kiitoksia teille.